No joo. Katsotaan sitten juu tosiaan jos tuosta vielä jotain. Tässä on joku semmoinen pikkaren pidempi aikainen projekti ollut. Vähän silleen silloin tällöin tehdä, mutta mikä on hiukan, täytyy sanoa, että pikkaren päässyt venahtamaan hiukan turhan pitkäksi. Mut nyt ollaan jännän äärellä. Täällähän on tämmönen. Motor. Tässä on kyllä mennyt eräänäkin päivinä vähän ylimääräistä aikaakin, mutta en mä niitä rupea tässä erittelemään sen paremmin. Tämä ehkä saattaa joillekin näyttää hiukan tutulta ehkä jotenkin. Tämä nyt ei ole alkuperäisasussaan. Tämähän on suoraan sanottuna, tämä on Turbo Nuffin alkuperäinen moottori. Mihin on alkuperäinen moottori pääosiltaan. Kansi on Turbo Nuffin alkuperäinen, lohko alkuperäinen. Kampiakseli ei ole alkuperäinen, kun se alkuperäinen akseli, sehän meinasi katketa, se menikin säröille. Syöttöpumppu ei ole alkuperäinen, kun se oli se rakennettu, mutta siellä on vakiopumppu. Suutin kärjet mä sen joutuisin vielä laittaa uusi, kun siellä oli ne alkuperäiset. Jostain syystä en ollut laittanut isompia kärkiä aikanaan. Kytkin kaapeli on toisesta. Pakosarja on tämän moottorin alkuperäinen, jakopäin koppa alkuperäinen, vesipumppu on toisesta, mutta hyvin pitkälti Turbo Nuffin alkuperäinen moottori. Muokatut männät mä vaihdoin ja vakioiksi kiertokanget vaihdoin. Käytännössä siellä on alapääs, alakerrasta. Uudet laakerit, niillähän ei ajettu kuin yksi vajaa kesää, kun se ehkä 10 tuntia ajettu laakerit, ne oli ihan niin kuin uudenveroiset. Se on siinä nyt niin kuin, toi ei ole nyt vielä käynyt. Kannehan mä siihen joskus tein. Tein kyllä joskus silloin aikanaan. Se olisi siinä koepöräytystä vaille. Sen verran mä olen sitä startannut, että öljyä rupesi tulemaan, kun mulla oli täällä putki löysää, mutta sitten kun mä sen tarttain, niin tuossa sanoin, niin huomioon. Ja niin, toihan oli jäänyt kiristämät toi, niin tuo rupesi öljy tulemaan, että se öljy kiertää. Öljynpainemittari mulla ei tässä nyt ole, kun ei sitä tarvitse, kun mä tiedän, että se on öljynpaine kunnos, kun alakerta on kunnos. Öljypumppu on joskus uusittu. Se pitäisi siitä nyt koittaa päräyttää käymään. Sitten mulla on tuossa sattuisi olemaan ihan vaan nyt sitten pelkästään tätä käynnissä varten laitoin startin. Toi startti on varmaan pahvilaatikossa tuossa ainakin 3 vuotta. Uusi startti. Koskaan ollut missään kiinni, kun tässä nyt. Pistin sen nyt tähän, että saa se
pyöriteltyä starttailtua ja sen verran tosiaan starttailin, että mä sain suutinputkista tulemaan. No kolmesti sieltä tuli. Rupes ruikkimaan, sit kiristin putket kiinni ja öljy tulee yläkertaan. Polttoaine suorittimen laitan tuohon uusiksi. Pääosin uusin tiivisten koottu. Se olisi nyt siinä. Tämä asetelmaka. Mikä ilmeisen kauhean vanha ole. Ihan täysin mustas maapis. Ettäpä. Lähteekö se käymään? Tuossa on muuten alkuus. Eka kertaa kun sitä rupesin tuota öljynpaineeseen kierrättää, niin... Niin tämä joku, mikäli jää kiinnostartti, niin... Sehän jäi sinne päälle jäi kopautta tuohon vasaraan, niin helppas. Ne on noit halpikset, vähän semmosia tämmösiä. Mut tosiaan tämä ei oo käynyt. Tää ei oo käynyt vielä tää moottori. Venttiilivälystä on säädetty ja... Tää syöttöpumpuhan, sehän mä saan silloin. Siitä oli videotakin. Syöttöpumpu, kun mä en saa penkitin. Suutin kärjet mä tosiaan, tai suuttimet tekkasin silloin. Oliko se lauantapäivällä? Totesin, että joo, näethän oli kyllä täällä paskat. Niin pisti sinne uudet vihreikäiset kärjet ja paineet sinne vähän. Vähän. No, mä pitin 200, 175 ohjaajaa. Sitten onneksi mä tuossa silloin hokasin torstaiehtoona, kun se oli... Kun sitä paukekuormaa laittelin kuntoon, että mullahan ei ole täällä yhtään irtoakkuu enää. Niin kävin perjantaisin päivällä hakemassa uuden 100 amperia akun tuosta kylältä, että on täällä joku akku. No, sitten tässä nyt yöehtoina, kun tätä laittelin ja niputtelin ja pitää ruveta starttaamaan, niin hitto, mullahan on kaikki akut siellä laitteessa paikallaan. Onneksi mulla on se uusi akku tuonut. 100 ampeen. Se oli nyt sitten niinku semmonen juttu. Lähteekö se käymään? Sen verran mä koitin, että kakkonen, kolmonen, nelonen, siellä rupes pruittelemaan polttoöljyä. Ykkösestä ei vielä tullut, mut hätätakko läppä tohon kuitenkin varoiksi hollille ja koitetaas perkele. Lähteekö
lähtihän se. Siellä ei ole mitään jäähyneistä vettä, ei ole mitään tuolla lohkossa, sitä ei kauhean kova viti käytellä, mutta kyllä se tovii sieltä. Ei pöksäyttele mitään sinistä eikä mitään. Näkistihän toi tuntuu puksutteleva. Mä tsekkaan noita venttiilivälykset siitä vielä sitten ennen kuin pistän kopan kiinni. No tuolta. Yksi kulki jäänyt pois näköjään. Tiputtaa öljyä. Sen takia ne pitää koe käyttääkin. Se nyt ei iso ongelma se. Iso ongelma se tuolla syöttöpumpu. No perkeleen, mä nyt voi toisen kerran tää kamera kiinni ottaa. Kun näpit öljyä. Tuolla tuupuu yksi pultti jostain syystä. Mihin mä sen olen joskus lainannut? En tiedä. No. No niin. Niinhän se perkele kamera luiskahti käsistä vaan kun oli kädet vähän vielä öljyiset. Hyppäs tuossa noin lattialla polkiin ja vähän kuoret aukesi. Niin toi zoomauksi vähän jotenkin kuva persilleen. Onneksi näköjään toimii vielä. Tähän aikatauluun nyt ei ehdi uutta kameraa hommaamaan. Mutta tosiaan jo tuo noin jostain syystä tuo puuttuu yksi puut. En tiedä miksi. Niin tuolta tiputtaa öljyä. Muuten ihan jees tuntuu oleva. Se siinä muuta kuin venakoppa sitten nyt sitten maanantain päivän laita paikalleen ja vaikka vähän käytellä sitä vielä ja pistää se pakettiin. Päkit siin. Kattoo vielä, näkyykö jotain vuotoa jossain, mutta ei pitäisi. Täältä ei ainakaan täällä puolella näy mitään. Pareet sekata. Juu. Jatka. Pikku jatko editti vielä. Tästä moottorista mä en oo tarkoituksellakaan kuvannut aikaisemmin yhtään mitään. Ajattelin, että mä otan sitten vasta videon, kun se on tässä vaiheessa, että se on käyntikunnossa ja käy. Niin se olisi ollut niin hajanainen video, lyhyiden videoiden klippiä sekaamielskaa, että
ajattelin, että en kuvaa tästä yhtään mitään. Ennen kuin ollaan tässä pisteessä. Ja nyt ollaan siinä pisteessä, että video tuli. Jotta sille. Lähipäivin tulee sitten taas varmaan jatkoon jotain muuta. Jeps, hyvä, moro.